Nyt on siis seuraava päivä eilistä, eli mun laupäivä. Ja mä otan niille ostosten esittelyn. Tässä on ihan kaikki, koska jotain mä oon syönyt ja näin, mutta ne mitä nyt ei ole niin kuin syöty. Tässä on ensin tämmönen, ja mä avaan nää kaikki samalla sitten, joten mä kehtaava. Paitsi tietenkin tuli sen, mutta joo, eli tämmönen sydäntaulu. Mä voin tästä videoon, kun mä maalaan tän ehkä, koska mä katsoin samaa ohjelmaa. Mulla on 100 varmaan muistuksia videoa. Ja mulla ei tästä motivaatio, koska mun on aina pakko katsoa samaa jotain. Muuten mä vaan en kykene. Tai mä kykenisin, mutta en kykene. Joo, ja nyt on muuta, mutta tämmönen sydäntaulu. Tänään on tähän. Sitten kun mä siis aloitan mun äitin ja mummin kanssa tekemään mulle uutta kepparia, semmoista harmaata. Mä en nyt näytä teille sitä tai sen juttua, mutta voin näyttää osa. Eli mitä me ostettiin siis tietenkin. Eli tämmöstä, mä teen sille siis valkoisen riimun, ehkä. Tai sit mä teen pinkin. Ja pinkki on se varoittava, niin siihen tulee niinku molempia. Eli niinku riimun. Sitten mä teen sille toisen riimun tämmöisestä heijastumista. Niin mä teen pinkistä sille suunnitelta. Sitten sen harjaan tämmöstä pehmeätä lankaa. Ja sitten tämmöstä toisen väristä lankaa. Eli näitä. Sitten tulee sen harja. Sitten nupparit, että me saadaan mun yksi koimi kiinni. Sitten tässä on vaatteisiin. Eli tämmönen toppi. Joo. Tää on suunnilleen mun kokoa, koska tässä on 140–150. Niin tää on suunnilleen mun kokoa. Ihan vähän iso, mutta ei se haittaa. Niin kuin se sanotaan, niin ei ole mitään. Nyt on jättänyt tiuhat. No siis tämmönen toppi. Ihan vaan tämmönen perus. Sitten tämmöiset housut, tämmöiset leveälahkeiset karvis. Housut, tässä on siis se karvis. Vai onko se karvis? En mä muista enää nimeä, mutta eilen vielä muistin. Se on Carfride. No, eli kai. Eli tässä on siis nämä housut. Mä voin näyttää nämä vaatteet. Sitten tämmönen Pokemon paita ja sitten sen mukana tuli tämmöiset Pokemon shortsit. Ja mulla meni Tallinnassa ihan hyvin, mutta me ei päästy katsoa sitä toista taikuudesitystä. Ja mun ja mun pikkusiskon noi semmoiset eläinilmapallot meni heti liikkeelle. Melkein. Ja sitten yksi kovis.
Tää on vika. Vaate. Eli siis tämmönen musta mekko. Näytän vaan nopeasti. Eli tämmönen suklaalävy. Ja suklaalävy. Eli mä voin näyttää noin vaatteen päällä. Se on mekko. No mä en tiedä. Nää on vähän tämmöiset. Nää on aika kireet, mutta ei se haittaa. Ja sitten semmoista toppi. Joo, nyt seuraavaan. Älkää väittikö mun tukkaa, koska se on kalvotuolta. Tässä on tää mekko. No jos tää sopii hyvin. Nyt on seuraava. Tää on jäänyt tähän. Tää on meidän itse asiassa vika.